Herra Jeesus, sinä, joka yhä kuljet seurakuntasi keskellä, ruoki meitä, pidä meistä huoli, valaise meidän sydämemme, auta meitä ymmärtämään, puhu meille sanasi kautta. Amen. Viimeksi päästiin huimat 8 jaetta eteenpäin, ja mulla on nyt kunnianhimoisena tavoitteena, että tänään käytäisiin koko ensimmäinen luku loppuun. Ja lähdetäänkin heti jakeesta 9-11 eteenpäin. Mennään jopa useampi siivu kerralla. Hei, tässä vaiheessa muuten sanon sellaisen infoasian, että ensi torstaina on Raamattu-luento, mutta 2 viikon päästä tulee 1 viikon tauko. Lähden sotimaan. Niin, silloin tulee paussi. Aikanaan mainoksissa ne taidettiin jo mainita ne 2 poikkeuspäivää tässä syksykauden aikana. Mutta eli ensi kerralla on, mutta sitten sitä seuraavalla ei ole. Ja 3 jaetta, 9-11. Minä, veljenne Johannes, jolla on sama ahdinko, valtakunta ja Jeesukselta tuleva kestävyys kuin teillä, olin joutunut Patmos-nimiselle saarelle, koska olin julistanut Jumalan sanaa ja todistanut Jeesuksesta. Herran päivänä henki valtasi minut ja minä kuulin takaani kovan äänen, kuin olisi torveen puhallettu. Ääni sanoi, kirjoita mitä näet ja lähetä kirja 7 seurakunnalle, Efesokseen, Smyrnaan, Pergamoniin, Thyatiraan, Sardekseen, Filadelfiaan ja Laodikeaan. Toi Patmoksen saari, mä en hirveän suurta maantiedon oppituntia tässä pidä, mutta niin, se on tommonen 14 kilometriä kertaa 10 kilometriä kokoinen saari siellä Kreikan saaristossa, ja semmoinen tuliperäinen saari, jota roomalaiset käytti vankila- ja karkotuspaikkana. Ja Johannes tuossa samaistuu kuulijoihinsa, eli sitä välillä kun on arvailtu, että mihin aikaan se on aina syntynyt tuo Johanneksen ilmestys, niin on ollut semmoinen aika, jolloin sekä kirjeen vastaanottajat että kirjoittaja ovat olleet ahdingossa, mikä on kaikesta päätellen vainojen aiheuttama ahdinko. Johannes ei ollut kärsinyt marttyyrikuolemaa niin kuin kaikki muut apostolit, ja en tiedä, oliko hän sitten kunnianarvoisan ikänsä vuoksi sitten saanut karkotustuomion pikemminkin kuin kuolemantuomion. Ja kun tätä asetelmaa miettii, niin kyllä mulla itsellä aina semmoinen kovin pisto käy sydämessä siinä, että Johannes ei ollut lopettanut Jumalan sanan julistamista ja todistamista ja oli siksi joutunut vankilasaarelle. Mulla itselläni niin välillä tuntuu, että minkälainen pakko pitäisi olla, että musta tulisi semmoinen julistaja. Ja nyt ehkä ymmärrän, jos teillä tulee pieni hämmennys, etteikö mä sitä itsekin juuri parasta aikaa tee. Helppoahan se on, kun mä pistän papinpannan kaulaan ja tulen seurakunnan keskellä julistamaan. Mutta siviili Marko ei osaa julistaa. Mulla on paljon ateistiystäviäkin ja ei me juuri Jumalasta puhuta. Se on semmoinen asia, jota mä en osaa. Mä olen arka. Mä häpeän Kristus. Mä tunnen se on ollut mun yksi semmoisia kipuiluja jo yläasteiässä. Mä jotenkin koin piston sydämessäni, että lähetyskäskyn koskee myös minua ja mä en ikinä osaa sanoa kenellekään yhtään mitään. Mä muistan, ne oli aika hurjiakin ne välinä ne kivut siitä, että niin, mä astun koulubussiin ja huomaan, että siinä aika etuosassa niin siellä on joku minulle tuntematon nuori, istuu niin, että vieressä on tyhjä paikka. Mä mietin, että pitäisikö mennä viereen ja kysyä, että niin, haluatko kuulla Jeesuksesta? Entä jos viimeisellä tuomiolla se katsoo minua ja toteaa, että miksi menit ohi? Takapenkillä huutaa kaveri, hei Marko, tuu tänne. Mutta sitten mä muistankin yhden semmoinen tilanteen, että mä menin sitten istumaan tyhjälle pari penkille ja luin sanakokeisiin, niin mulla oli selitys sekä kavereille että Jumala. Ja se on semmoinen asia, että mä kadehdin näitä kavereita, joilla on ollut tommoinen rohkeus loistaa valona maailmassa. Herran päivä oli toi sana, jota tuossa Johannes käytti, että milloin
hän tämän ilmestyksen sai. Herran päivä, tämä on ainut kohta käsittääkseni Uudessa testamentissa, missä mainitaan tämä Herran päivä-sana tässä merkityksessä. Eli siinä tarkoitetaan Jeesuksen ylösnousemuksen päivää. Ja tuossa on vastaava päivä, sitä oltiin alettu juhlia tuollaisella ehtoollisen vieton päivänä. Tuo apostolien tekojen kohta, sapatin mentyä viikon ensimmäisenä päivänä kokoonnuimme murtamaan leipää. Henki valtasi, Herran päivänä henki valtasi minut. Ja tämä on joku tämmöinen karismaattinen kokemus, jota me ei pystytä jälkikäteen sanomaan, mitä se tarkalleen ottaen tarkoittaa. Nykypäivän karismaatikoilla voi olla monenlaisia hengen valtaamiskokemuksia. Ja ne on semmoisia, josta sitten kovasti kiistellään ja väännetään kättä, että mikä kokemus on sellainen, että se on nyt joukkosuggestiota ja mikä on taas pyhän hengen aiheuttamaa. Koska sekin on ihan totta, että yhtä lailla kun on aitoja karismaattisia kokemuksia, niin on myös semmoisia hyvin tunneherkkiä ihmisiä, jotka etsivät tunnekokemuksia. Ja silloin, jos itsellä ei ole kokemusta samalla tavalla asioista, niin minä en ulkopuolisena pysty varmaksi sanomaan, että missä menee raja. Ja onko se automaattisesti jompaa kumpaa. Mutta tässä nyt Johannes sai tämmöisen kokemuksen, jossa hän sanoi, että henki valtasi ja hän näki tämmöisiä asioita. Hän kuuli ensin kovan äänen ja sitten katsoi, mitä näki. Sillä selän takana oli. Tässä on pari vanhan testamentin kohtaa. Tuo ensimmäinen on profeetta Samuelin sanat kuningas Saulille, joka oli juuri saanut kuulla, että hänestä tulee kuningas. Ja hän sai sitten vahvistukseksi niin tämmöisen ennustuksen, että nyt sä oot lähdössä ja sitten kun menet tuonne ja tuonne, niin näet vuorenrinteettä tulee alas. Tulee profeettoja, jotka ovat hurmoksissa ja sinä joudut myös hurmoksiin. Ja tämmöinen ennustus sanottiin ja näin kävi. Ja Saul joutui hurmoksiin ja siinä on hyvin hauska niin Raamatun kohta siinä jatkona, kun ne sitten ihmiset näki, mitä Saulille tapahtui ja he kyselee, että onko Saulkin profeettojen joukossa, onko Saulkin profeetta, kun se joutui tuolla tavoin hurmokseen. Sitten siihen todetaan, että siitä onkin sanonta, onko Saulkin profeettain joukossa. En tiedä, miten sitä sanontaa on sitten jatkossa käytetty, mutta tämmöinen tapahtui. Ja sitten tämä on jälkimmäinen kohta tästä profeetta Elisasta. Profeetta Elisalta kysyttiin jotakin asiaa. Mä en nyt muista, mä en lukenut tuota kohtaa niin tarkkaan ympäriltä, ja että muista sitten mikä se tarkalleen on se viitekehys. Mutta Elisalta kysyttiin, että voitko antaa meille Herran sanan tästä asiasta. Ja Elisa oli alussa vähän vastahakoinen, mutta suostui siihen ja sanoi, että käykää hakemassa tänne soittaja. Ja soittaja soitti harppua ja siinä vaiheessa sanotaan, että Herran käsi tuli Elisan päälle. Eli siinä voisi sanoa, että siinä on haettu jonkinnäköistä tunnetilaa. Ja näidenkin kohtien valossa on hirveän vaikea sanoa, että minkälainen on oikea oppinen tilanne, jossa Herran käsi on koskettanut tai Herran henki on vallannut ihmisen. Loppujen lopuksi ihminen itse pystyy kaikkein parhaiten sitä arvioimaan. Ja toiseksi, kun nämä karismaattiset lahjat tuodaan seurakunnan keskelle, niin silloin siinä on myös automaattisesti semmoinen oikea ympäristö, jossa ne toimii. Ja silloin mä luulen, että silloin kaikkein parhaiten pysyy se semmoinen kontrolli, että siinä säilyy kun on opilliset ja käytännölliset ja karismaattiset ihmiset samassa laarissa, niin silloin siinä tulee oikeanlaista opponointia ja keskenään kasvamista. Ja Johannes sai tehtävän kirjoittaa 7 seurakunnalle. Johannes on mahdollisesti ollut useammankin seurakunnan alueen semmoinen kaitsija tai johtaja tai mahdollisesti piispa. Ja siellä alueella on muualtakin Uudessa testamentissa tuttuja seurakuntia, mutta jostain syystä nyt käskettiin näille 7 seurakunnalle kirjoittaja. On oletettavaa, että se nyt on tämmöinen jumalallinen valinta, että 7 saadaan tämmöinen täydellinen kokonaisuus, ja ne 7 seurakuntaa, niihin mennään sitten ensi kerralla, niin ne ovat hieno kokonaisuus, jotka toimivat esimerkkinä kaikista mahdollisista seurakunnista. Niin sen takia se on mahdollisesti tämmöistä kaikille ilmestyksen lukijoita varten niin tämmöinen valinta. Sitten
valintoja vähän eri kohdista. Eli Johannes kääntyi ja näki jotain, niin otin tuolla myös nyt jae 12 ja pätkiä jakeesta 20. Käännyin nähdäkseni, mikä ääni minulle puhui, ja kun käännyin, näin 7 kultajalkaista lamppua. Sinä näit 7 kultajalkaista lamppua, ja niiden salaisuus on tämä. 7 lamppua ovat ne 7 seurakuntaa. Jos ollaan ihan tarkkoja, niin tässä kohdassa vanha käännös kääntää vähän tarkemmin ja sanoo, että ne ovat 7 kultaista lampun jalkaa. Ja siis loppujen lopuksi sillä asialla ei ole suurta eroa. Lampun jalka on olemassa sitä varten, että se kannattelee valoa, joka loistaa. Ja esimerkiksi Jeesus sanoo tuossa Matteuksen evankeliumin kohdassa, että te olette maailman valo. Ei kaupunki voi pysyä kätkössä, jos on ylhäällä vuorella, eikä lamppua, kun se sytytetään, panna vakan alle, vaan lampun jalkaan. Siitä sen valo loistaa kaikille huoneessa oleville. Näin loistakoon teidänkin valonne ihmisille, jotta he näkisivät teidän hyvät tekonne ja ylistäisivät Isänne, joka on taivaassa. Eli meidän tehtävä on olla suolana ja valona maailmassa. Ja siksi ei ole väärin sanoa, että Johannes näki 7 lamppua. Mutta siinä on oma hienoutensa, kun jos katsotaan, lähdetään sillä ajatuksella, että seurakunta on lampun jalka, eikä se lamppu. Jumalan sana on silloin se lamppu, jonka tehtävä on olla siellä lampun jalassa ja loistaa siellä. Sinun sanasi on lamppu, joka valaisee askeleeni. Se on valo minun matkallani. On yksi hyvin kuuluisa Raamatun jae. Sain vuorotteluvapaalla käydä Israelissa ja tulin puutarhahaudalta ostaneeksi muutamia tämmöisiä savisia lamppuja, joissa on jotain hyvin samanlaista kuin on todennäköisesti ollut Raamatun ajan lamput. Samalla tavalla toimivia öljylamppuja. Nämä on vielä tässä paketissa, mutta siitä näkee ihan hyvin pistää kiertämään sieltä ja täältä. Toinen on vaan vähän eri muotoisia, mutta samanlaisia. Tuommoisia öljylamppuja, jossa on sydän. Ja sinne laittaa oliviöljyä ja se palaa silleen samalla tavalla kirkkaasti kuin kynttilä, suunnilleen samankokoisella liekilläkin. Jonkun selityksen mukaan, että tuommoinen lamppu saatettiin laittaa, niin kuin tuossa salvin kohdassa on, niin tonne jalan päälle. Että se oli jalkaisi lamppu. Sinun sanasi on lamppu, joka valaisee askeleen, niin se on valo minun matkallani. Vanha käännös menee suunnilleen, niin että sinun sanasi on jalkaini lamppu. Ja kyllä mä ymmärrän, jos mennään semmoisessa Välimeren maitten yössä, niin sehän on hyvin pimeää. Ja jos minä otan tuohon silmieni eteen kynttilän, niin sen jälkeen mennään yhtään mitään. Mä näin vain sen liekin. Mutta jos se liekki olisi jossain tuolla lähellä jalkoja, se valaisee juuri sopivasti sitä polkua, mitä kuljen. Mutta mä en tiedä, miten pitäisi jotain kulttuurintuntijalta tarkistaa. Mä mietin, että se öljy kun roiskuu sieltä varpaille, niin siinä pian on matka on hyvin valaistu ja nopea. Tuli hännän alla olisi varmaan hyvä kuvaus siinä vaiheessa, kun liepeet on tulessa. No niin. Ja toi Jumalan sana on, niin kuin se on hienolla tavalla, se kuvaa sekä Raamattua että Jeesusta, niin myös tässä lamppu-metaforassa se toimii. Jeesus puhui taas kansalle ja sanoi, minä olen maailman valo. Se, joka seuraa minua, ei kulje pimeässä, vaan hänellä on elämän valo. Eli tommonen kohta, jonka luen kastetilaisuuksissa hyvin usein. Raamatun sana on lamppu, Jeesus on lamppu. Ja tämän lampun täytyy loistaa lampun jalassa. Kun tästä ilmestyskirjasta, tästä kohdasta, jos on piirretty kuvia, niin se on yleensä semmoinen, että Jeesus-hahmo on siinä. Ja sitten siellä on tämmöisiä reilun metrin korkuisia lampunjalkoja 7 kappaletta. Ja niissä on sitten tämmöiset liekit päällä. Ja sen tyyppisenä kuvana mä sen nyt itse miellän. Elikkä ajatus on se, että se Kristus on lampun jalan päällä loistamassa valoa ympärilleen. Ja tässä on muutamia hyvin vahvoja Raamatun kohtia. Jotta te olisitte moitteettomia ja puhtaita, nuhteettomia Jumalan lapsia tämän kieroutuneen ja turmeltuneen sukukunnan keskellä. Te loistatte siinä kuin tähdet taivaalla, kun pidätte esillä elämän sanaa.
Mä puhuin viime kerran jo siitä ajatuksesta, että aarre on aina saviastiassa. Ja samalla tavallahan toi lamppu, niin se on savea, josta sen valon kuuluu loistaa. Se lamppu ei ole tärkein eikä lampun jalka, vaan että se valo on paikassa, josta se näkyy. Ja meidän tehtävä on loistaa. Ja kun me lähdetään miettimään sitä, miten me loistetaan valoa ympärille, niin siinä on monenlaisia näkökulmia. Niin kuin sanoin sitä, että kun nämä näyt on sanoilla piirrettyjä kuvia, kun me katsellaan niitä kuvia, niin me voidaan katsoa niitä hyvin monestakin kulmasta ja ne voi puhua meille monenlaisia asioita. Ensinnäkin elämän sana on se, kun me pidetään sitä esillä, niin se loistaa. Raamattu puhuu, että usko syntyy kuulemisesta, kuulemisen synnyttää Kristuksen sana. Raamatun sanan esillä pitäminen on valoa maailmalle. Kun me julistetaan Jeesuksesta, joka on elämänvalo, se loistaa valoa maailmalle. Mutta tässä ensimmäisessä kohdassa on aika vahva viesti myös siitä, että me oltaisiin moitteettomia ja puhtaita, nuhteettomia Jumalan lapsia, jotta se valo on myös jollain tavalla uskottavaa. Luukkaan evankeliumissa Jeesus sanoo, pidä siis varasi, ettei se valo, joka sinussa on, ole pimeyttä. Ja roomalaiskirje jatkaa yhden Raamatun rajuimmista sanoista. Kun siis opetat muita, etkö opetakaan itseäsi. Varastako itse, vaikka julistat, ettei saa varastaa? Teetkö itse aviorikoksen, vaikka kiellät muita tekemästä? Anastatko itsellesi temppelien aarteita, vaikka inhoat epäjumalia? Kuinka sinä, joka ylpeilet laista, häpäiset Jumalaa rikkomalla lakia, on kirjoitettu, teidän vuoksenne pakanakansat pilkkaavat Jumalan nimeä. Ja toi teidän vuoksenne pakanakansat pilkkaavat Jumalan nimeä on hirveän vahva sana. Tämä nyt muutamalla seuraavalla kerralla tämän tyyppiset asiat nousee paljonkin esiin, kun me puhutaan siitä, mitä Jeesus sanoo näille 7 seurakunnalle. Jeesus on hyvin tarkka siitä, että kristityt elävät niin kuin opettavat. Me opetetaan armoa, ja se on minusta, se on kaiken ydin. Me puhutaan Jumalan armosta, kun me Jeesuksen Kristuksen tähden pelastutaan. Mutta jos me unohdetaan myös se, että meidän kuuluu, vaikka meidän yksikään hyvä teko ei vie meitä taivaaseen, meidän kuuluu elää Jumalan tahdon mukaisesti. Ja sen jälkeen jos me se unohdetaan, niin valo alkaa muuttua pimeydeksi. Ja tämä on sellainen asia, jota kannattaa oikeasti miettiä. Ja tämä on sellainen asia, joka kanssa joutuu itse monesti oman tuntonsa suuriin syytöksiin ja selkä seinää vasten. Siitä on jo pidempi aika, kun joku vanhempi seurakuntanuori sanoo siitä, että koulussa, niin hän taisi olla silloin lukiossa, ja sanoi, että lukiossa tuli erilaisia keskusteluja, ja siellä juteltiin, että siellä niin kuin ei-uskovat nuoret rupesivat kyselemään, että no minkä takia seurakunnan nuoret voivat elää tällä tavoin? Eikö Raamattu opeta näin ja näin? Ja silloin oli, siinä keskustelussa oli ilmeisesti seksuaalisesta elämästä puhe, kuinka ei-uskovatkin tiesivät, että mitenkä kirkko on opettanut, mitä kristinusko opettaa, mitä Raamattu opettaa, tai ainakin heillä oli vahva käsitys siitä, mitä he opettaa. Ja siinä vaiheessa, jos ei-uskova ihminen voi tulla kysymään sinulta, että hei, mä oon luullut, että Raamattu puhuu siitä, että seksi kuuluu avioliittoon. Mä oon luullut siitä, että Raamattu puhuu rehellisyydestä ja siitä, että sinä voi ladata luvat netistä tavaraa, että sä voi kiertää veroja maksamalla tutun kaupoilla, että sinä voi puhua pahaa toisista ihmisistä. Mä oon käsittänyt, että Raamattu puhuu tämmöistä asiasta. Jos siinä vaiheessa minä sanon, että niin, mutta kun Jeesuksen tähden mä saan sen kaiken anteeksi, niin se on vain puolet totuudesta. Niin saa. Mutta jos mä loistan ulospäin sitä, että mä voin tehdä ihan mitä vaan. Jos armo ei olekaan mulle armo, vaan armo onkin mulle lupa tehdä lisää syntiä. Ja sen jälkeen valo ei enää loista. Jos kaveri etupenkistä potkaisee naapurin isännän ikkunan rikki jalkapallolla ja käy pyytämässä anteeksi ja saa anteeksi, niin ei se ollut lupaa potkaista toinenkin ikkuna rikki.
vaan se oli anteeksianto siitä, mitä oli tapahtunut. Ja monesti sen jälkeen alkaa myös sovitteluneuvottelut myös siitä, että jos ei ikkunaa korjata, niin tulee talvella kylmä. Vaikka me saadaan meidän syntimme anteeksi Jeesuksen Kristuksen tähden, ja se on meidän suurin turva, niin tämä Raamatun sana siitä, että meidän tehtävä on olla lampun jalkana, jossa se valo saisi kirkkaasti loistaa. Se on aika ankara sana. Ja varsinkin kun tulevissa puheissa tai kirjeissä seurakunnille Jeesus oikein pääsee vauhtiin, niin se on kyllä aika kovia kohtia. Toi viimeinen lause, joka tuohon laitoin, tule seurakuntaan, mikään ei muutu, on se, että jos me julistetaan ihmisille armoa, niin se armo on aika falskia armoa, jos meidän seurakunta ei loista myös parannusta positiivisessa mielessä. Me ollaan hyvin luterilaisessa ympäristössä tottuneet siihen, että me puhutaan paljon synnistä ja saadaan ihmiset tuntemaan itsensä syntisiksi, ja sitten saarnan loppupuolella puhutaan paljon armosta, ja kun ensin on puhuttu paljon synnistä, niin sitten on tosi mukava kuulla armosta. Ja sitten me lähdetään pois ja mitään ei ole muuttunut. Mutta oli hieno semmoinen tunneskaala siinä sen puheen aikana. Ja tuli syvä ymmärrys, että taas sain paljon anteeksi. Mutta seurakuntana meidän pitää olla myös sellainen paikka, että ihminen, joka tulee ovesta sisään, lähtisi joka kerta vähän muuttuneena ulos. Joskus olen kuullut semmoisia puheita, jossa esimerkiksi rippikoululaisille niin puhutaan siitä, että me ollaan ihan tavallisia ihmisiä. Ihan tavallisia, samanlaisia kuin kaikki muutkin. Ja se puhe, jos se pääsee oikein semmoiseen paatokseen asti siinä tavallisuudessa, niin sitten jää semmoinen olo, että hetkinen, että jos tuolla on joku tosi elämäänsä toivoa etsivä nuori, niin kuuliko hän sen viestin sille, että hei, tule sinä seurakuntaan, minkään ei tarvitse muuttua, kaikki jatkuu niin kuin ennallaan. Aika huono mainospuhe noin niin kuin seurakuntaan. Me pelätään sitä, että ihmiset ei jäisi lain alle kuulemaan sitä, että elä paremmin, tee parannus. Me pelätään sitä joskus niin paljon, että me ei uskalla enää julistaa parannusta. Vaikka se olisi hirveän tärkeää. Parannuksen teko ja evankeliumin leviäminen yleensä alkaa siitä, että ensin joutuu seurakunta itse katselemaan, että on vähän pölyttynyt tämä lampunjalka ja on vähän vinossa. Ja jos mä nyt tähän tuikkaan ton öljylampun tuonne jalan päin, niin se taitaa jo tippuakin, kun ollaan niin vinossa. Kyllä me joudutaan aina ekaksi vähän oikomaan ja tarkistelemaan perustuksia. No niin. Ja 13. Ja lampujen keskellä hahmon, joka oli ihmisen kaltainen. Hänellä oli yllään pitkä viitta ja rinnan ympärillä kultainen vyö. Siinä on ihan selkeästi Jeesus, joka seurakunnan keskellä kulkee. Hänhän itsekin on sanonut, että missä 2 tai 3 on koolla minun nimessäni, siellä minä olen heidän keskellään. Ja tämä on sillä tavoin mukava kuva siitä, että kun vanha liitto oli Jumalan kohtaamisen paikka niin, että Jumala oli ilmoittanut, että missä hänet voi kohdata. Araunan puimatanne. Sinne rakennetaan temppeli ja siellä tarkalleen ottaen temppelirakennuksen pyhän takana olevassa kaikkein pyhimmässä väliverhon takana on liiton arkki, jonka kansi on se paikka, jossa Jumala kohdataan. Kerran vuodessa ja vain ylimmäinen pappi. Enää kovin paljon tarkemmin ei voi sanoa, että missä ollaan niin kuin lähimpänä Jumalan kohtaamisen paikka. Ja siellä temppelissä oli se yksi 7-haarainen lamppu, joka oli hyvin monella tapaa tärkeä esine. Ja se on edelleenkin Israelin valtionkin tunnus. En tiedä millä tavalla, niin kuin samalla tavalla kuin se, että Daavidin tähti, mutta hyvin monessa paikassa myös se menora näkyy. Ja nyt Uuden liiton aikana täällä on 7 erillistä lampunjalkaa ja niiden keskellä kulkee Jeesus. Ennustus Jeesuksesta, että neitsyt tulee raskaaksi, synnyttää pojan ja antaa hänelle nimen Immanuel. Se merkitsee Jumala on meidän kanssamme. Hebrea Immanuel. Siinä on lause Jumala on meidän kanssamme. Tai meidän keskellä. Ja Jeesuksessa se toteutui niin, että enää meidän ei tarvitse vaeltaa Israeliin ja
sinne itkumuurille kohtaamaan Jumala, vaan me kohdataan hänet Jeesuksessa, joka kulkee seurakunnan kesken. Ihmisen poika. Tämä sanamuoto näkyy paremmin vanhan käännöksen. Siellä sanotaan, kun tässä sanotaan ihmisen kaltainen, niin vanha käännös sanoo siinä, että ihmisen pojan kaltainen tai kuin ihmisen poika. Ja tämä on Jeesuksen itsestään käyttämä ilmaus. Ja hän viittaa sillä Danielin kirjaan. Näin yöllisessä näyssä ja katso taivaan pilvissä tuli ihmisen pojan kaltainen. Ja se on Danielin kirjan hyvin selvä Messias-hahmo. Ja Jeesus käyttää itsestään sanaa ihmisen poika, niin hän viittaa sille, että minä olen se Messias, joka on luvattu. Ja yhtä lailla sitten tämä Hesekielin kirjan kohta, jossa oli myös näky, jossa Jumala kohdattiin, niin siellä puhutaan, siellä on vanhassakin käännöksessä tämä ihmisen kaltainen. Jos oikein muistan, tuossa on uuden käännöksen lainaus. Ja tällä ihmisen pojalla on ylipapin asu. Siis se, että on viitta tai semmoinen pitkä semmoinen alpan näköinen kaltainen vaate ja vyö, niin se nyt on aika yleinenkin asu, mutta se, että on kultainen vyö ja se on vielä tuolla rinnan ympärillä. Olikohan se Josefus tai tämmöinen joku historioitsija, joka kuvasi pappien elämää, niin sitten siellä mainittiin, että paperissa saattoi olla monta kertaa tuolla vyö korkeammalla kuin normaalisti tuossa vyötäröllä, vaan se on rinnan korkeudella. Ja siinä on myös semmoinen hyvä vertauskuvallisuus, se, että vyöttäytyä sana tulee siitä, että kun kuvitellaan nyt ehkä paras vertauskuva, kun näette papin alpan tai miellätte sen mielessäni, niin siinä kun on vyö, niin sen kanssa on aika hankala juosta. En ole työssäni vielä tarvinnut paljon juosta sillä tavoin alpa päällä, mutta jos tarvitsisi juosta tai ruveta lapioimaan vaikka hiekkaa tai jotain muuta, niin työntekoa helpottaa kummasti, kun on vyö ja nostaa ne liepeet sinne vyön alle, jolloin siitä tulee semmoinen polven yläpuolelle yltävä tämmöinen minihamen mittainen. Niin se on, kun ruvetaan tekemään töitä, niin silloin vyöttäydytään. Mutta jos on vyö, joka on rinnan korkeudella, niin silloin se on jo asetettu niin, että töitä ei ruveta tekemään. Se on vähän juhlavampi asu. Ja musta on hieno, että kun on ihmisen poika, jolla on ylipapin asu, joka on juhla-asuna eikä työhön vyöttäytynyt. Se kuvaa voittanutta Kristusta, joka Golgatalla kävi jo taistelun niin, että enää ei tarvitse taisteluja käydä. Työ on jo tehty. Tulkaa minun luokseni te työn ja kuormien uuvuttamat, minä annan teille levon. Kristus teki jo työn ja siinä saa levätä. Näin. Tuossa on taas yksi Jumalan kohtaamisen kohta vielä tuo Danielin kirja. Siinä oli vaan siinä on hyvin samankaltaista asua. Uumillaan vyö parasta kultaa. Se ei ollut rinnan korkeudella, vaan uumalla ja tämmöisiä vyötärön korkeudella. Mutta se oli vaan ihan verrokki. Minne mä oon täällä juoksemassa? Kädessä on tää. Seuraava pätkä. Tästäkin jätin välistä pois tuolla jakeesta 16 me pätkin vielä erikseen, niin 14, 15 ja 16 loppuu. Hänen päänsä ja hiuksensa hohtivat valkoisina kuin valkoinen villa, kuin lumi ja hänen silmänsä olivat kuin tulen liekit. Hänen jalkansa välkehtivät kuin sulatusuunissa hehkuva pronssi ja hänen äänensä oli kuin suurten vesien pauhu ja hänen kasvonsa olivat kuin loistava keskipäivän aurinko. Tässä on paljon samanlaisia kuvauksia kuin vanhan testamentin kuvaukset Jumalan kohtaamisesta ja Messias-hahmosta. Näissä kaikissa kielikuvissa on Jumalan valta, voima, pyhyys ja puhtaus näkyvillä. Tässä on pätkiä, jakeita Hesekielin kirjasta ja Danielin kirjasta, jossa tuo Hesekielin kirjan alku, siinä on hyvin vahva Jumalan kohtaamisen näky, ja Danielin kirjassa on useitakin kohtia, sen Danielin kirjan loppupuoli on täynnä näkyjä, ja
Täällä näkyy näitä kuvia. Ihmisen kaltainen istuu tuolla valtaistuimella, joka loistaa kuin safiiri, ja pukunsa oli valkea kuin lumi, hänen hiuksensa ja partansa kuin puhdas villa. Valtaistuimessa oli tulenliekkejä. Ääni oli kuin suurten vesien pauhu, hänen ruumiinsa säiky kuin krysoliitti, silmänsä kuin tulisoihdut, niin edelleen. Jalkansa kuin kiiltävä pronssi. Eli tällä tavoin Johannes olisi voinut sanoa, että no minä käännyin, mikä ääni minulle puhuu? No se oli Jeesus. Se asia tulisi tavallaan niin kuin, se ydin tulisi kai sanottua jo siinäkin. Mutta kun jostain syystä hänelle näyssä halutaan puhua nämä asiat. Näyn näkeminen on jotain semmoista, että mä en sitä itse kunnolla ymmärrä, mutta se, että kun näkyä nähdään, niin samalla myös jotenkin siinä tiedetään, mihin asioihin piti kiinnittää huomiota. Tässä ei puhuta esimerkiksi mitään, minkälaiset jalkineet Jeesuksella oli. Nyt oli kiinnitetty huomiota näihin tiettyihin asioihin. Ja kun Johannes myöhemmin siinä sanoo tuossa, että kädessä oli 7 tähteä, niin eihän välttämättä siinä näkyä nähdessä on lasketa 1, 2, 3, 7 tasolla, vaan hän tietää, kun näkee näin. Siinä on 7 tähteä. Ja tällä tavoin nyt hän näkyä nähdessä on tiennyt, että nämä asiat hän kirjoittaa ylös. Jotta ne puhuvat monella tapaa. Samalla tavalla kuin se ensimmäinen asia on se, että okei, no se on Jeesus, koska se on ihan riittävästi tuntomerkkejä, se oli selvästikin Jeesus. Mutta sen lisäksi siellä on näitä viittauksia vanhaan testamenttiin. Niin, että sille tuodaan hurjan suuri painoarvo. Kyse on siitä, mitä on jo kauan aikaa sitten ennustettu. Kyse on siitä, että näyttää siltä, että se, mikä kauan aikaa sitten on ennustettu, toteutuu Jeesuksessa niin, että se Messias on itse asiassa itsekin Jumala. Ja ne kuvat, mitä hän näkee pyhyydestä, puhtaudesta, vallasta ja voimasta, niin ne jo itsessään puhuvat paljon. Esimerkiksi toi tuli, mikä tuolla mainitaan, silmänsä olivat kuin tulenliekit, jalkansa välkehtivät kuin sulatusuunissa hehkuva pronssi. Ja kasvonsa olivat kuin loistava keskipäivän aurinko. Kaikki semmoisia tulen valon kuvia. Ja ne on jo Raamatussa itsessäänkin hyvin monisäikeisiä. Tuli kuvaa hyvin usein tuomiota tai puhdistusta. Meillä on Johannes Kastaja sanoo Jeesuksesta, että hän tulee ja hän kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Ja se, että mitä se tulella kastaminen on, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että minä automaattisesti rupeisin rukoilemaan Jumalta, että kasta minut tulella. Vaan meillä on jo sanontakin, tulikaste. Tarkoittaa jo jonkinnäköistä koetuksen läpikulkemista. Ja se, että Jeesuksessa on kummatkin. On tuomion ja puhdistuksen tuli ja on pelastuksen aurinko. Tuossa Malakian kirjan kohdassa on kummatkin, että Malakian kirjan 3. luvussa löytyy kumpiakin sävyjä. Kuka voi kestää sen päivän, jolloin hän tulee. Sillä hän on kuin ahjon hehku, hän puhdistaa kuin vahvin lipeä. Silloin Herra toimii kuin metallin sulattaja ja hopean kiillottaja. Hän puhdistaa leeviläiset ja ne tulevat puhtaiksi kuin kulta ja hopea, josta kuona on poltettu pois. Mutta teille, jotka pelkäätte minun nimeä, on nouseva pelastuksen aurinko. Eli näillä kielikuvilla, sen lisäksi, että siinä viitataan, että kerrotaan, että nyt on jumalallinen Jeesus, joka ilmestyy. Kirkastettu ja valtansa saanut herrojen Herra. Ja sen lisäksi käy ilmi nämä asiat, että hänessä on läsnä. Niin kuin Johanneksen evankeliumin alussakin jo sanotaan, että hänessä on läsnä 2 eri puolta. Hän oli täynnä armoa ja totuutta. On se pelastuksen aurinko ja on tuomio ja puhdistuksen tuli.
Ja se ei ole edes niin kahtiajakoinen, että toisille on tarjolla pelastuksen aurinko ja toisille tuomio ja puhdistuksen tuli. Vaan kyllä mä ajattelen, että esimerkiksi ilmestyskirjakin puhuu koko ajan paljon siitä, että meitä kristittyinä puhdistetaan. Johanneksen evankeliumin 15. luku alkaa siinä, kun Jeesus sanoi, että hän on viinipuija, hänen isänsä on viinitarhuri. Ja siellä on hyvin tiukka kohta, kun siellä sanotaan, että jokaisen hedelmää tuottavan oksan hän puhdistaa liioista versoista, jotta ne tuottaisivat vielä enemmän hedelmää. Se ei mene niin, että viinitarhuri katsoo, että tuossa on oksa, josta tulee hedelmää, enpä koske siihen mitään, vaan täällä on nämä kuivat oksat, mä yritän niille tehdä jotain. Ei, vaan ja siinä kohdassa sanotaan, viinitarhuri heittää ne kuivat oksat tulee. Ja nämä, jossa on hedelmää, ne puhdistetaan, jotta ne tuottaisi vielä enemmän hedelmää. Meidät on kristittynä kutsuttu jatkuvaan kasvuun. Tulee välillä tulee, kun tulee huono hetki itsellä, niin aina sanoo, että eikö mikään riitä Jumala sulle, eikö mikään riitä. No kyllä riittää. Jeesus sanoo, että olkaa täydelliset, niin kuin teidän taivallinen isänne on täydellinen. Kyllähän se lopulta joku riittää. Ja meidät on kutsuttu kasvamaan. Eikä se kasvu tule valmiiksi tämän elämän aikana. Meidän on ikään kuin suostuttava siihen ajatukseen, että tässä elämässä on niin kiva aina saada semmoisia tunteita, että päivän aikana töissään on saanut jonkun homman valmiiksi. Mutta oman elämänsä suhteen on suostuttava elämään koko ajan keskeneräisyydessä. Noin. Sitten 16 alku ja 20 toinen puolikas. Hänellä oli oikeassa kädessään 7 tähteä. Sinä näet 7 tähteä oikeassa kädessäni, ja niiden salaisuus on tämä. 7 tähteä ovat 7 seurakunnan enkelit. Meillä, kiitos kiiltokuvien ja muiden tämmöisen hengellisten kuvamaailman, niin meidän mielestä enkelillä on aina siivet, ja jos ne on taivaallinen sotajoukko, niin on silloin vielä torvetkin. Ja se niin. Mä en tiedä, se on niin hauska jouluevankelin äärellä. Sitten Kedolla oli taivaallinen sotajoukko. Ja jos kiiltokuvia on uskominen, niin sotajoukon tunnisti tosiaan siitä, että oli lähteneet soitelleen sotaan. Niin. Mä tunnistan yleensä sotajoukon ihan muusta kuin kiiltävistä vaskista. No niin. Ja itse asiassa Raamatussa varsinaisesti tähän sanaan enkeli ei suoranaisesti liitetä koskaan esimerkiksi siiviä. Mä sitä oikein vanhan testamentin professorilta kyselin, ja hänkin sanoi, että no kerubit ja serafit, kyllä niillä mainitaan siivet, kun ne on taas enkelin niin semmoisia lajeja tai kasteja, mitä ovatkin. Mutta sana enkeli voi kuvata niin monenlaista asiaa. Enkeli tarkoittaa suomeksi sanan saattajaa. Ja me voidaan olla enkeleiden kanssa tekemisissä hyvinkin monessa merkityksessä. Haggain kirjassa sanotaan, Haggai, Herran lähettämä sanansaattaja, julisti, minä olen teidän kanssanne, sanoo Herra. Profeetasta käytetään niin toi sanansaattaja, siinä on se sama sana, enkeli. Papin suu tulee jakaa tietoa, hänen huuliltaan odotetaan opetusta, hän on Herran Sebaotin sanansaattaja. Taaskin siinä on sama sana, enkeli. Ihminen, jonka tehtävänä on viedä sanaa, hän on enkeli tässä mielessä. Ja nyt, vaikka ilmestyskirjassa puhutaan ihan oikeasti tämmöistä enkelimaailman enkeleistä, niin tässä yhteydessä on hyvin todennäköistä ja monellakin tapaa syytä olettaa, että kun Jeesus oli kädessään 7 tähteä ja sanotaan, että ne ovat ne 7 seurakunnan enkelit, niin puhutaan seurakunnan opettajasta, paimenesta tai piispasta. Tuohon aikaan oltiin mahdollisesti siirrytty jo yksi piispaiseen järjestelmään, niin että siellä seurakunnalla oli aina joku yksittäinen johtaja, joka sitten sanoi sen viimeisen sanan. Ja yksi mahdollisuus vielä ajatella, että se voisi olla se, joka kaverilla tehtävä oli viedä ne kirjeet. Mutta joka tapauksessa kun katsotaan sitten, mitä ne seurakuntakirjeet luvuissa 2 ja 3 sanovat, niin siellä aina sanotaan, että Laodikian seurakunnan enkelille kirjoita. Ja silloin on hyvin selkeää ajatella, että se on nimenomaan joku ihmismaailman henkilö, jonka tehtävä on saada se viesti ja viedä sitten seurakunnalle. Tähdet oikeassa kädessä. Mä itse otin papin tehtävän vastaan ja pappisvihkimyksen, niin mulla oli itsellä semmoinen lohdullinen ajatus siitä, että Jeesuksen hyvä paimen
vertauksista, kun siellä puhutaan palkkapaimenista, jotka ei sitä hommaa ihan hirveän hyvin hoitanut, ja mä tajuan, että mä oon ottanut tehtäväksi olla palkkapaimen. Mä olin kauhean lohdullista ajatella, että hyvälle paimenelle lauman hyvinvointi on niin tärkeä asia, että kyllä hänen varmaan on pakko pitää huoli myös palkkapaimenista. Kun ne sitä työtä täällä käytännössä paljon tekee. Mutta sitten toisaalta mä tajusin, että se on niin kuin kirkastuttu tässä viime aikoina, että toisaalta siinä myös ollaan aika tiukassa otteessa. 2 puolta. Ihan hyvä, että se on niin kuin oikeassa kädessä, kun se oikea käsi on monella tavalla se mielisuosion käsi vanhatestamentissa kielen käytössä, eikä vasemmassa kädessä. Se olisi sitten vähän huonompi juttu. Mutta niin, joka tapauksessa ajatus on siinä mielessä kahtiajakoinen. Hyvä paimen pitää huolta laumastaan. Ja sen takia palkkapaimenten työ on sellaista, mitä hän haluaa varmasti ohjata. Ja hyvin helposti lähtee lampunjalka paikaltaan tai tähti paikaltaan, jos ei tehtävä mene niin kuin pitää. Palkkarenki ei ole oikea paimen, etkä lampaat hänen omiaan, ja niin hän nähdessään suden tulevan jättää lauman ja pakenee. Susi saa lampaat saaliksi ja hajottaa lauman, koska palkkapaimen ei välitä lampaista. Mä oon aina sanonut, että tämä paimenen homma, tämä ei vaadi järjenjättiläisiä, tämä vaatisi rohkeita kavereita, koska työ on hirvittävän yksinkertaista. Kun näet suden, potkaise se kauemmas, kun näet lampaan karkaavan, vedä se lähemmäs. Tämä on kauhean yksinkertaista. Mutta se vaatisi kaikkein eniten rohkeutta. Kantakaa seurakunnan työntekijöitä rukouksen ihan oikeasti. Oikeat opettajat loistavat niin kuin säteilevä taivaan kansi, ja ne, jotka ovat opastaneet monia vanhurskauteen, loistavat kuin tähdet aina ja ikuisesti. Danielin kirjan, ja näen tuossa, kun tuo tähtiviittaus on, niin ei uskoisi, että vahingossa on päätynyt ilmestyskirjan sama. Mutta myöhemmin, tämä on itse asiassa aikaisemmin Danielin kirjasta, oikeista opettajista jotkut lankeavat, ja niin heidät kaikki seulotaan, sulatetaan ja puhdistetaan lopun ajaksi, sillä vielä on aikaa määrä hetkeen. Veljeni, kovin monien teistä ei pidä ryhtyä opettajiksi, sillä te tiedätte, että meidät opettajat tullaan tuomitsemaan muita ankarammin. Ja kyllä jotta mä saadaan näistä aina jonkinnäköiset nauhoitukset tuonne nettiin, niin mä jotakin pätkiä kuuntelen aina välistä ja pistän Santapukin Ismolle tietoa, että tuohon kohtaan, tuohon kellon aikaan vaihdat seuraavan dia ja muuta, niin saadaan se semmoinen nauha, mitä olette mahdollisesti katsoneet YouTubesta. Niin siellä samalla tulee aina kuunneltua, että mitä sitä on tullut puhuttua. Ja sitä monta kertaa jää miettimään, että tämä jää nyt taltioidutkin tämmöinen, että niin, kun ei nyt vaan ketään harhaan veisi. Ja se on semmoinen kahtiajakoinen olo siinä, että jos ei opeteta, tehdään varmasti väärin. Ja sitten jos aletaan opettamaan, niin otetaan se riski, että kohta on myllynkivi kaulassa ja kun onkin huomannut vievänsä ihmisiä harhaan. Muistakaa heitä työntekijöitä rukouksiin. Hänen suustaan pisti esiin kaksiteräinen terävä miekka. Tän otin vielä ihan erikseen, mitä Johannes näki. Mielikuvat on ollut monesti, että mikä se on se kaksiteräinen miekka. Että onko se semmoinen, että siinä on niinku kahva ja sitten lähtee kahteen suuntaan niinku terät, vai onko se semmoinen, että siinä ei ole kahvaa ollenkaan, vaan se on niinku, pitää yrittää sitä terästäkin pitää kahteen suuntaan terää, niin siitä kiinni. No mutta siis yksinkertaisuudessa se tarkoittaa pistomiekkaa. Esimerkiksi sapeli on terotettu vaan toiselta puoleltaan niin, että siinä on, niin kuin kirveessä on hamara tai puukossa on selkä. Eli toisella puolella on, se voi vaikka hakata sillä sormeisiin eikä mitään tapahdu. Aina siis aika haavaa tulee. Ja toisella puolella on terä. Mutta pistomiekka on semmoinen, että se on niin kuin kahta puolta terotettu, niin kuin tikari. Ja roomalaiset miekat, nämä pistomiekat oli vielä semmoisia vähän kielen muotoiset, ne saattoi leventyä sinne kärkiä kohti. Se on hyvin kieltä muistuttavakin. Ja se ei ole vain ilmestyskirjan sanoja tämä, että verrataan sitä, että suusta lähtee jotain terävää ja viiltävää. Jesajan kirjan ennustukset Herran palvelijasta. Siellä sanotaan tämmöisiä, että Herra antoi minulle suun kuin terävän miekan.
Kätensä varjoon hän minut kätki, hän teroitti minut kuin nuolen, viineensä hän minut talletti. Ja sitten toi luvun 11 kohta, niin siinä puhutaan kanssa, niin ei käytetä sanaa miekka, mutta siitä huulten henkäysten voimasta. Ja yhtä lailla hebrealaiskirjeestä löytyy tämmöinen kohta. Jumalan sana on elävä ja väkevä, se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se iskee syvään ja viiltää halki sielun ja hengen, nivelet ja luiden ytimet. Se paljastaa sisimmät aikeemme ja ajatuksemme. Jumalalta ei voi salata mitään. Kaikki mikä on luotu on avointa ja alastonta hänelle, jolle meidän on tehtävä tili. Jumalan sana, jonka on loistettava kuin lamppu ja on pidettävä varansa, ettei se valo, joka loistaa, niin olekin pimeyttä. Niin se käy meitä kohti, kun me sitä kunnolla tutkitaan. Ja siellä on asioita, jotta kun me annetaan niiden puhua meidän sydämelle, niin joudutaan olemaan aika alastomia. Se on vahva sana. Iskee syvään ja viiltää halki sielun ja hengen, nivelet ja luiden ytimet. Se on Jumalan sanan tehtävä. Ja tämä miekka-vertauskuva jatkuu vielä eteenpäin. Jeesus sanoi siitä, että vaikka Jeesus on viimeisen tuomion tuomarina, niin silti hän käyttää tämmöistä ajatusta, että en minä ole tullut maailmaa tuomitsemaan. Jeesus ei persoonana ole se, joka haluaa mielivaltaisesti tuomita ihmisiä, vaan hän sanoo, että jos joku ei noudata minun sanoja, vaikka on ne kuullut, en minä häntä tuomitse. En ole tullut tuomitsemaan maailmaa, vaan pelastamaan sen. Jos joku torjuu minut eikä ota sanojani vastaan, hänellä on kyllä tuomarinsa. Se sana, jonka olen puhunut, tuomitsee hänet viimeisenä päivänä. Meillä on oikeudenmukainen esivalta Suomessa, ja se tarkoittaa sitä, että mä jos tuolla ajan autolla, niin poliisi ei pysäytä minua ja sano tuossa Lahden-tiellä, että niin tänään meillä olikin 50 rajoitus. Se oli ikävä, että se et sitä mistään voinut tietää, mutta nyt saat 100. Vaan meille kerrotaan etukäteen, mitkä on säännöt, jotta me voidaan noudattaa niitä. Ja Jeesus on tullut ja julistanut sanansa, jotta me voidaan ottaa se sana varteen. Ja jos me emme sitä ota varteen, niin sitten käy niin kuin ilmestyskirjan tuolla maailmanlopun kuvauksissa. Minä näin taivaan avoin, näin valkoisen hevosen ja sen selässä miehen. Hän on uskollinen ja totuudellinen, hän tuomitsee ja taistelee vanhurskaasti. Hänen suustaan lähtee terävä miekka, sillä miekalla hän lyö kansoja. Hän paimentaa niitä rautaisella sauvalla ja polkee viinikuurnassa kaikkivaltiaan Jumalan hehkuvan vihan viiniin. Jumala ei tule sanomaan, että olisitpa tiennyt tämän aikaisemmin, että mulla oli mielessä tämmöistä. Vaan hän voi sanoa, että minä olen julistanut sanani teille. Ottakaa se vastaan. Kaikkineen se kaksiteräinen miekka, niin sen vertauskuva toimii myös siinä, että Jumalan sana, julistaminen, se parantaa ja se paaduttaa. Jostain syystä niin se vaan jakaa kahtia. Niin kuin Jeesus itsestäänkin sanoi, että hän on tullut sillä tavoin maailmaan, että hän tuo miekan tästä eteenpäin perheistä 2 on 3 vastaan ja poika isänsä vastaan ja tytär äitiään vastaan. Se jakaa mielipiteitä. Niin kauan kun ei julisteta mitään, niin ollaan hyvinkin lähelle samaa mieltä. Voidaan olla, ollaan hyvin samoilla linjoilla samassa veneessä. Kun ruvetaan julistamaan Jumalan sanaa, niin siinä vaiheessa alkaa jakolinjat tulla selväksi. Ja tietyllä tavalla ilmestyskirjan kaikkien näiden kauheuksien ja vitsauksien yksi vahva viesti on se, että kun Jeesus tulee takaisin, niin hän ei tule tilanteeseen, jossa ihmiset sanoo, että kun ei varoitettu. Vaan hän tulee tilanteeseen, jossa on puhuteltu niin, että leirit on tullut selviksi, niin että ne, jotka ovat kääntyneet poispäin Jeesusta yhä selvemmin, niin he ei voi sanoa, että olisi ollut kiva, että tästä olisi puhuttu etukäteen. Mä näen ilmestyskirjan viestin tämän tyyppisenä, että niillä kovilla viimeisillä vihanmaljoilla ja merkkisoitoilla ja niin edelleen, niin niillä puhutellaan ihmiskuntaa, jotta semmoinen kantaa ottamaton tai mitään sanoton tilanne niin muuttuu semmoinen, että ollaan joko puolesta tai vastaan. 17. Hänet nähdessäni minä vaivuin hänen jalkoihinsa kuin kuollut. Jumalan kohtaaminen voi olla todellakin musertava
tilanne. Siis semmoinen, välillä kun elämän omia prosesseja on käynyt läpi, niin on tullut semmoinen olo, että mä en haluaisi olla yhtään lähempänä Jumalaa. Tulee semmoinen olo, että mitä lähemmäksi Jumalaa menen, sitä enemmän Jumalan pyhyys minulta vaatii. Se on toisaalta minun kokemus, mutta toisaalta Raamatussa aina Jumalan kohtaaminen. Mitä lähemmäksi Jumala on tullut ihmisen, sitä suuremman kauhun se usein on aiheuttanut. Hesekielin kirjassa taas oli monta kertaa tämä Jumalan kohtaaminen, tämä Hesekielin kirja, ensimmäinen luku ollut esillä, niin siinä Hesekielin reaktioita Herran kirkkauden nähdessään, minä heittäydyn maahan kasvolleni, kun sen näin, ja minä kuulin joku puhuvan niin edelleen. Heti hän heittäytyy kasvoilleen. Sitten Danielin kirjassa taas oli Daniel nähnyt suuria näkyjä. Hän tuli aivan viereen ja hänen lähestyessään minä kauhistuin ja heittäydyin kasvoilleni. Ja sitten taas Paavali, joka ei ollut profeetta no profeettia sekä Hesekiel että Daniel oli, ei ollut sillä tavoin lähellä Kristusta ennen kääntymystään, niin hänkin kun kohtasi Kristuksen, niin hänen reaktionsa oli hyvin samankaltainen, vaikkakin hän oli sitten niin kuin ihan eri puolella. Hän vastusti Jeesusta ja hän vastusti kristittyjä. Ja hänen kokemuksensa oli tosin niin vahva, että hän oli 3 päivää sokeakin sen jälkeen. Ja siinä Jumalan kohtaaminen oli hänelle hyvin musertava. Ananias profeetta, kun käskettiin menemään Paavalin luo ja rukoilemaan tämän puolesta, että hän saisi näkönsä, niin siinä vaiheessa, kun hän meni sinne, niin siellä Saul, eli Paavali, niin oli 3 päivää paastonut ja oli rukoilemassa, kun Ananias tuli. Jumalan pyhyyden kohtaaminen oli saanut hänessä paljon aikaa. Niissä, jotka ovat minua lähellä, minun pyhyyteni tulee näkyviin, ja koko kansa saa oppia tuntemaan minun valtani ja voimani. Aaron ei saanut sanaakaan suustaan. Noi sanat lausui Mooses sen jälkeen, kun Aaronin 2 vanhinta poikaa olivat kuolleet temppelipalvelusta toimittaessaan. Ne pojat olivat tehneet tulen väärällä tavalla, Jumalan ohjeiden vastaisesti, ja menneet suitsuttamaan. Ja Jumala rankasi ja he kuolivat. Ja siihen hetkeen Mooses tulee sanoa, hei, mähän sanoin tätä. Niissä, jotka ovat minua lähellä, minun pyhyyteni tulee näkyä. Ja toisilla sanoilla sanottuna, niin Jeesuksen opetus. Jos taas palvelija tietämättään tekee sellaista, mistä rangaistaan raipoin, hän pääsee vähillä iskuilla. Jolle on paljon annettu, siltä paljon vaaditaan, ja jolle on paljon uskottu, se pannaan paljosta vastaamaan. Tämmöisten raamatukohtien äärellä mulla oikeasti tulee välillä se olo, että kuinkahan kaukana Jumalasta mä voisin elää, että mut lasketaan vielä kristityksi. Se olisi varmaan se hyvä piste. Koska Jumalan lähellä oleminen on niin vaarallisen tuntusta. Onneksi se ei ole koko totuus. 17 ja 19. Mutta hän laski oikean kätensä päälleni ja sanoi, älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen, iäti elävä. Minä olen kuollut, mutta nyt minä elän aina ja ikuisesti. Minulla on kuoleman ja tuonevan avaimet. Kirjoita siis, mitä näet. Se, mikä on nyt, ja se, mikä on myöhemmin tapahtunut. Maailman historia ei ole fantasiakirjallisuutta, eikä ilmestyskirja ole fantasiakirjallisuutta. Me fantasiakirjallisuudessa, vaikka me saatetaan arvata, että miten kirja loppuu, tai varsinkin jos ollaan kirja luettu, niin arvataan sen jälkeen, miten elokuva loppuu, niin aina tämä tämmöinen hyvän ja pahan välinen taistelu on se, että siinä on saatettu olla erilaisia ennustuksia ja muuta, mutta se on hyvin epäselvää, miten käy. Totta kai, jos on perhe-elokuva, niin se käy hyvä voittaa, ja sitten on kauhu-elokuva, niin paha voittaa ja niin edelleen. Mutta joka tapauksessa ajatus on siinä, että hyvä ja paha taistelee tasaveroisesti. Ja se liitetään hyvin helposti myös Jumalaan ja saatanaan. Mutta semmoista taistelua ei ole olemassa. Hyvän ja pahan taistelu käytiin jo Golgatalla, ja lopputulos on selvillä jo. Tilanne on vähän sama kuin
7-vuotias pikkusisko suuttuisi 18-vuotiaaseen kehonrakennusta harrastavaan isoveljensä ja haluaisi tehdä tälle pahaa, niin ei hän voi haastaa ainakaan nyrkkitappelun. Joten hän voi särkeä sen steriltä. Jeesus on jo voittanut. Saatanalla ei ole mitään valtaa Jeesukseen. Mutta hän voi särkeä jotakin Jeesukselle rakasta. Ja me ihmiset ollaan niin. Saatanasta sanotaan, että hän on niin köyhä, että hänellä ei ole edes avaimia omaa valtakuntaansa. Syntiinlankemuskertomus, tai itse asiassa luomiskertomuksessa jo, kun annettiin ohjeet, että se on se yksi puu, mistä et saa syödä. Niin siellä sanottiin, älä syö, sillä sinä päivänä, jona siitä syöt, olet kuoleman oma. Sinä kuulut kuolemalle. Jumalan oma sääntö oli, että sinusta tulee kuolevainen, sinä kuulut kuolemalle, kun teet syntiä. Ja se tarkoittaa sitä, että saatanalla on ollut ikään kuin laillinen omistusoikeus ihmisiin, jotka ovat syntisiä. Jobin kirjassa saatana kulkee enkeleiden mukana ihan rauhassa jossain taivaallisessa neuvonpidossa. Ja tämän vuoksi saatana on voinut ihan huoletta todeta Jeesukselle autiomaassa häntä kiusatessaan, että jos kumarrat minua, niin mä annan sulle kaiken. Katso tänne, tämä on annettu minun haltuun. Kumarra minua, niin mä annan sulle. Eikä saatana siinä valehtele. Se on vähän niin kuin koululuokassa häirikkö toteaisi opettajalle, että mä lopetan tämän kiusaamisen, kun sä kumarrat minua. Soita, että minä olen sinun valtiasi, sen jälkeen mä en enää häiriä. Mutta sitten Jeesus sanoi, että minä näin, kuinka saatana sinkoutui taivaasta kuin salama. Tämä on sanottu jo ennen ristin kuolemaa, mutta mitä ilmeisimmin Jeesus viittaa tällä siihen nimenomaan, että ristin kuolema on se, jossa saatana singotaan alas. Itse asiassa kun me mennään ilmestyskirjassa vähän myöhempiin tilanteisiin, siellä on hyvin vahva kuva tästä. Ajatus siitä, että saatana hävisi Kolkatalla. Ja ihan viimeistään siinä ylösnousemuksessa, silloin kun Jeesus astui ylös, ja silloin hän itse asiassa riisti saaliin saatanalta. Ja tämän vuoksi meillä on mahdollisuus kestää se Jumalan pyhyys, mitä edellisessä diassa oli se, että Jumalan pyhyys on musertava asia. Jumalan lähellä on vaarallista olla. Ja siksi me tarvitaan suojavarustus, joka on Jeesus Kristus, koska hän on voittanut saatanan. No tuossa tämä menee jo sitten tämän pätkän loppukaneettiin. Tämä kaikkineen, tämä on, voidaan nähdä hyvin semmoisena ennustustyyppisenä tämä 17-19. Mutta niin, mun mielestä kaikkineen ilmestyskirja on jollain tavalla, se on paljon enemmän kuvausta siitä, mikä on kaiken tämän meidän taustalla tässä hetkessä, menneisyydessä ja tulevaisuudessa. Niin kuin oli johdantoluennossa jo puhe, että tämä on apokalyptista kirjallisuutta, apokalyptiikka, apokalyptoo, vetää verho pois, paljastaa. Ilmestyskirja puhuu hyvin vahvasti siitä, että kuka tämän kaiken takana on. Tämän kaiken takana on se Herra Jeesus, jolla on kuoleman ja tuonelan avain, joka on jo kaiken voittaja. Me tiedetään, miten tämä päättyy. Meillä on lopputulos jo tiedossa. Me voidaan lukea ilmestyskirjankin pelottavan tuntuisia ennustuksia ajatellen, että mä tiedän jo. Sankari voittaa. Sankarin joukot voittaa, mutta se ei ole mitään häntä. Ja silti on vahva puhe siitä, minkälainen se matka on. Toi vanhan käännöksen sanamuoto on tuossa sitä varten, että siinä käy vielä selvemmin ilmi toi olet nähnyt, mikä on nyt ja mikä tämän jälkeen on. Se on mennyt. Se uudessa käännöksessä ei näy niin selvästi, joten sen takia vaan tuohon. No niin, tämän päivän asiat on käyty.